Tervetuloa VMH-datan WordPress-koulutukseen osa 1. Tänään käsitellään ohjausnäkymien valikoita ja sivuston teemavalintaa. Eli ennen kuin voitte aloittaa yleensä WordPressin asennuksen, teidän täytyy tietysti tilata WordPress-asennus jostain palveluntarjoajalta. Ja sen voi esimerkiksi tilata meiltä, eli meiltä löytyy 4 eri vaihtoehtoa, mini, medium, big ja mega, joissa on hieman eri suuret komponentit. Vähän tarpeen mukaan valitaan tästä sitten sopiva. Tuolla mini-vaihtoehdolla pääsee hyvin alkuun, riittää ihan mainiosti perussivuston perustamiseen. Eli sen voi esimerkiksi valita. Kun olette tilannut WordPress-asennuksen jostakin palveluntarjoajalta, niin sitten te pääsette tällaiseen näkymään. WordPress-perusnäkymässä näkyy jotain esimerkkitekstiä ja sitten kun olette kirjantunut sisään, niin täältä vasemmasta ylänurkasta pääsee minun blogini kautta pääsee ohjausnäkymään. Ohjausnäkymässä valikot löytyy vasemmalta ja ylhäältä alkaen ohjausnäkymä etusivuvalikko. Tämän näkymän sisältä löydätte, mitä artikkeleita on hiljattain julkaistu ja paljonko artikkeleita on, paljon kommentteja, paljon sivuja. Tämä on tämmöinen yleiskatsaus teidän sivuston sisältöön. Päivitykset valikosta löytyy kaikki päivitykset, mitä on saatavilla WordPress-asennukseen ja sitten lisäosiin. Lisäosien perussääntönä voi pitää, että kannattaa päivittää kaikki semmoiset lisäosat, jotka on todettu yhteensopiviksi teillä olevan WordPress-version kanssa. Toki sen jälkeen kannattaa suorittaa aina pikkasen testiä, että kaikki toimii sillä kuin pitääkin. Pääversio. Suosittelisin päivittämään melkein aina kun tulee uusi, jotta se pysyy, jotta muutokset ei ole niin suuria, että niitä huomaisi. Ja sen jälkeen myös kannattaa testata perustoiminnot, että kaikki toimii niin kuin ennenkin. Sitten artikkelit näkymä. Tässä näkymässä voitte julkaista artikkeleita. Ja nämä artikkelit näkyy eri teemoissa vähän eri paikoissa, mutta pääsääntöisesti etusivu on esimerkiksi semmoinen, missä tyypillisesti artikkeleita pystyy jokin vaihtuvaan ruutuun pistää ja kategorian mukaan valkkaa, että mitä artikkeleita näkyy missäkin. Tänne kategoriat puolelle voi luoda kategorioita ensin. Eli esimerkiksi voidaan pistää vaikka IT-tuki. Lisätään tämän jälkeen, kun luodaan uusia artikkeleita. Uusia artikkeleita, niin sitten voi valita täältä kategorian sille artikkelille ja sitten joissain viimpaimissa voi valita esimerkiksi kategorian perusteella artikkeleita sinne, että tämän kategorian artikkelit rullaa tässä vaihtuvassa näkyvässä esimerkiksi. Sitten ne voi lisätä samalla kun tekee tätä artikkelia, voi lisätä avainsanoja. Ja nämä taas vaikuttaa Google erottelee näitä artikkeleita ja erottelee ylipäätään näitä sivuston sivuja
toisistaan sillä, että se hakee näitä avainsanoja sieltä. Eli samalla pikkasen optimointia. Paremmin optimointiin mennään tuolla 6. osiossa, jossa asennetaan se SEO-työkalu, jonka kautta sitten se optimointi voi suorittaa kunnolla. Nämä artikkelit ja avainsanat on myös siellä on sellainen avainsana pilvi, vimpain, mennään tuonne lisäosiin tuolla myöhässä vaiheessa, niin avainsana pilvi, niin se käyttää näitä avainsanoja, mitkä tässä artikkeleissa on annettu. Sitten kun me on tehty se artikkeli, tänne me voidaan julkaista se. Kun me ollaan julkaistu, niin sitten me voidaan katsoa sitä artikkelia, että miltä se näyttää täällä WordPress-sivustolla. Oletusarvoisesti kaikissa, koska tämä blogipohja alun perin WordPressissä on kaikissa kommentointimahdollisuus, ja sitten täällä näkyy nämä, että kuka on muokannut, kuka tehnyt artikkeleita. Nämä näkyy niin kuin kaikille käyttäjille. Nämä kaikki pystyy disabloimaan siitä, että tämäkin otetaan sitten jossain vaiheessa, kun päästään noihin vimpaimiin käsiksi. Jatketaan ohjausnäkymää alaspäin. Eli täällä käytiin tämä artikkelit läpi. Siellä oli tämä kategoriat, kaikki artikkelit, uuden artikkelin lisäys ja sitten avainsanojen lisäys. Tänne voi pistää näitä avainsanoja valmiiksi, mitä voi sitten valita siellä kategorioissa. Mediakirjasto. Täältä käsin liitetään kaikki kuvat meidän artikkeleihin ja meidän sivuihin. Kaikki sivuston sisällössä olevat kuvat niin tulee täältä mediakirjastosta. Eli tänne voi lataa kuvia. Otetaan tuosta vaikka esimerkinomaisesti tänne yksi kuva. Noin. Tämän jälkeen kun tänne on ladattu se kuva, niin se löytyy tältä mediakirjastosta ja tätä voidaan sitten käyttää kaikissa sivuissa artikkeleissa. Jos me mennään nyt esimerkiksi tänne artikkeliin, minkä mä äsken loin, niin mä voin lisätä tähän mediaa, hakea sen tätä mediakirjastosta. Näin. Ja nyt kun me päivitään sen, niin nyt se tulee sinne näkyviin. Taas voidaan katsoa näytöartikkeli, miltä se näyttää. Eli mediakirjasto. Näitä mediakirjastoja voi olla useampia. Sä voit tehdä näistä rullaavia kuvaelementtejä, missä vaihtuu kuva, se menee sivulle tai ylös tai häivyttää tai jotain. Näitä pystyy tekemään ja liittää sitten sivuille. Linkit. Tämä linkit-osio on useissa teemoissa semmoinen, että sä voit valita sen lisää ulkoasun viimpaimista näytettäväksi. Eli tänne voidaan luoda nämä on tämmöisiä esimerkkijuttuja, nämä voidaan ottaa täältä pois. Valitsemalla kaikki poistetaan, noin. Voidaan luoda tänne vaikka linkki. Vaikka WordPress ja pistetään tähän vaikka että wordpress.fi. Ja tänne voi pistää myös kategorian, pistää vaikka tämä IT-tuki. Jälkeen valita se. Sitten tässä voidaan valita, että mihin tämä linkki aukeaa. Aukeaako se
uuteen ikkunaan, nykyiseen ikkunaan tai välilehteen, ei raameja samaan ikkunaan tai välilehteen. Että tyhjäksi, niin toi sama ikkuna on se oletus. Linkkisuhde, jos tämä käsittelee jotain omaa sivua, tänne voi pistää kategorisoida tätä linkkiä. Sitten näissä edistyneissä ominaisuuksissa voit, jos tänne lisätään joku kuva tähän linkkiin, niin sitten sen kuvan osoitetta, se voi osoitteella tänne pistää. Eli käytännössä näytänpä tuosta, lisätään tämä linkki ensin tänne. Mennään tuonne mediakirjastoon. Tämä ainoa kuva, mikä täällä on. Täältä otetaan URLi, tiedoston, eli tämän kuvan URLi. Kopioidaan se leikepöydälle ja sitten mennään tänne linkkiin takaisin. Tänne. Ja pistetään tänne kuva. Noin. Sen jälkeen meillä on tässä linkissä myös kuva. Näitä katsotaan sitten tarkemmin, kun päästään semmoiseen vimpaimeen, josta näitä pystytään katsomaan. Sitten sivut. Tämä on tavallaan se pääosio tässä nettisivuissa, eli käytännössä tätä kautta rakennetaan ne sivustot. Tervetuloa, yritys, kaikki mitä se nyt sisältöä pistäänkin, se sisältö rakennetaan tänne. Täällä on, otetaan tuo pois, tehdään uusi etusivu. Tervetuloa tukisivustollemme. Ja tänne voidaan pistää artikkelikuvaa, jos halutaan. Pannaan vaikka tuo yksi kuva, mikä meillä tuolla on. Sitten voidaan pistää sivun järjestyksiä. Tallentaa luonnoksena tai julkaista saman tien. Nyt kun se on julkaistu, niin me voidaan katsoa näytössivu kautta, että miltä tämä näyttää. Tässä se avaa tämän artikkelikuvan aika isona, eli tässä kohtaa juurikin tämä kuva ei oikein sovi tähän. Otetaan artikkelikuva pois. Tässä on pienempi resoluutioiden kuva. Kuvia sinällään voi pienentää täällä, jos haluaa. Näitä voi muokata kuvia suoraan täällä WordPressissä, skaalata, tehdä eri kokoisiksi näitä kuvia, mikäli on tarvetta. Eli tähän pistää vaan tämä pikselimäärä, pienentää vaikka tuota ja skaalataan. Sen jälkeen kuva on laitettu, niin mennään tänne sivuihin, katsotaan, pistäänpä se uudestaan tuonne, niin se näette, että miltä se näyttää, kun se on tuolla muutettu. Niin se näkyy heti täällä pienempänä. Eipä se näkynytkään. Eli käytännössä tässä kohtaa se venyttää tuon automaattisesti tuon kuvan niin isoksi kuin mahdollista. Katsotaan, se on skaalattu kaikki kuvakoot. Joo, se venyttää, eli tässä artikkelikuva-ominaisuus on sellainen, että se venyttää sitä kuvaa, tekee sitä neliön, jolloin skaalaamalla kuvaa niin ei saa sitä paremmaksi. Eli käytännössä artikkelikuva, se näyttää tästä, tekee sen neliön ja sitten se näyttää sen sellaisena. Tai sitten ei. Hetkonen tässä, mikähän tässä nyt on.
kivasti temppuilee tämä. Joka tapauksessa artikkelikuvia ei näissä sivuissa välttämättä tarvita edes, eli näistä ei sinällään ole mitään suurta hyötyä. Päivitään tuo ilman artikkelikuvaa. Artikkelikuvia, niiden skaalautuvuutta, niin pitää tutkia vähän, että mistä tuo käyttäytyminen johtuu. Mennään eteenpäin. Kaikki sivut, tänne voi lisätä uusia sitten mielin määrin. Kaikki sivut listassa näkyy kaikki, mitä olette luonut, ja sitten näkyy, että onko se julkaistu vai ei. Kommentit osioon tulee kaikki kommentit, mitä teidän kirjoitukset on saaneet. Ja täällä asetuksessa voidaan pistää niin, että teidän täytyy hyväksyä kaikki kommentit, mitä sinne tulee, mitään kommentteja ei julkaista, mitä sinne ei haluta. Ulkoasu, teemat ja niiden valinta katsotaan vähän myöhemmin, katsotaan nämä valikot ensin loppuun. Eli täällä on teemat, sitten täällä on mukauta valikko, josta pääsee tänne teeman värien ja otsakekuvien ja taustakuvien ja valikoiden vimpaimien ja etusivujen muokkaukseen. Sitten on vimpaimet-osio. Vimpaimet-osiossa voi valita, mitkä pienoisohjelmat näkyy missäkin vimpain alueella, eli siinä eri teemoissa on erilaisia alueita, mihinkä niitä voidaan pistää, eli siellä on yläpalkki, alapalkki, reunapalkit. Riippuu vähän, että millaisen teeman on valinnut, niin sitten sen mukaan ne näkyy tai niitä voi laittaa sinne. Ja täällä näkyy esimerkiksi tämä linkit, mitä tuolla katsottiin aikaisemmin, niin nämä kaikki linkit saa näkyviin tässä vimpain alueella, jos haluaa. Sitten täällä on kalenteri ja avainsanapilvi. Tämä oli tämä kategoriapilvi käytännössä. Eli tänne voi pistää kategoriat tai avainsanat näkymään tänne. Sitten täällä on haku, vimpain ja tekstivimpain. Tekstiin pystyy pistämään myös HTML-koodia, jolla pystyy sitten hakemaan käytännössä melkein mitä vaan sitten tuohon sivupalkkiin tai alapalkkiin. Okei, sitten täällä on se vimpaimista, täällä on sitten seuraavana valikot. Valikot on käytännössä ylä- ja alavalikkoa. Siellä on monenlaista mahdollisuutta, eli katsotaan, jos tehdään tuonne uusi valikko. Tämän nimeksi vaikka, että päävalikko. Tämä on ensisijainen valikko. Lisätään tuo etusivu sinne valikkoon. Tallennetaan. Se käydään katsomassa, missä se näkyy tässä teemassa. Eli tänne tulee valikko näin avonaisena tänne sivuun. Nyt tässä näkyy esimerkiksi tuo avainsanat, pilvi näkyy tuossa ja haku, mitä me äsken sinne pantiin. Eli vimpaimet, siellä on paljon vaihtoehtoja. Valikot käsiteltiin, artikkeleille on omat valikot ja myös artikkeleita voi lisätä tänne valikkoon. Sitten tänne voi myös tehdä suoria linkkejä, jos halutaan esimerkiksi, että täältä pääsee suoraan meidän pääsivulle. Voidaan lisätä tänne TMH-dataa ja voidaan pistää sille vielä oma teksti. Se näkyy täällä valikossa. Nyt kun mennään katsomaan täältä valikkoa, niin täällä näkyy VMH-data, josta pääsee suoraan meidän
omille sivuille. Ja valikot tulla. Sitten täältä voi pistää kategoriat, lisätä valikkoon myös, että se hakee kaikki tämän kategorian tekstit listalle. Eli nyt kun mennään katsomaan tätä valikkoa taas ja painetaan tästä, niin se hakee tämän kategorian sivun suoraan. Jos me pistää tänne useampia sivuja saman kategorian alle, se tekee niistä listan tuo. Sitten seuraavana täällä löytyy otsake. Ja tämä on käytännössä sama kuin mikä on täällä mukauta alla. Ja sitten täältä löytyy otsakekuva. Ja tähän otsakekuvaksi voi pistää jotain, taikka sitten olla pistämättä. Pistää tänne nyt kokeeksi joku otsakekuva. Voidaan tuolta sopiva. Tai vaikka joku mukava maisemakuva tuolta. Kuvissa ylipäätään, kun tänne lataa uusia kuvia, niin kannattaa pitää muistisääntönä, että kuvat ei koskaan saa olla kovin isoja, joskin tarkkoja, mutta ei kovin isoja, koska jos ne on isoja, niin Google-hakukoneet, ja just nimenomaan Google, mikä on yksi ehkä laajemmin käyttyistä, niin tulkitsee kuvia sen latausnopeuden, tulkitsee sivustoja myös sen latausnopeuden mukaan, joka vaikuttaa sitten siihen Google-reittiin. Eli mahdollisimman pieniä kuvia, nopeasti latautuvia kuvia, ne toimii sekä älypuhelimesta ja sitten vähän huonompien yhteyksien takaa myös. Eli tuommoinen 155 kilobittiä esimerkiksi on ihan optimaalinen. Jos menee yli megan, niin se alkaa olla siinä rajoilla, että kannattaako niin isoa kuvaa pistää. Eli kun ne pysyy siinä jossain alle megasessa, niin se on ihan hyvä nyrkkisääntö. Käytännössä sillä saa pienettyä kuvaa, että valitsee pikseleiden määrää, eli 2000 on käyttänyt normaalisti, kun pienenä ne, kun otetaan isolla, otetaan hyvällä kameralla nykyään kuva, niin se on pikseleitä on poikkisuunnassa yleensä yli 5000. Ja sen kun pienentää alle puoleen, niin se pienentää sitä kuvan kokoa myös, kun se pakkaa sitä samalla. Ja nyt tässä kun valitaan otsakekuvaa, niin tässä teemassa otsake on tämmöinen pystysuuntainen, niin se haluaa rajata sen myös sen mukaiseksi. Eli tässä oli tämä otsake on tässä sivulla käytännössä. Noin nyt tehdään tallennus. Tässä näkyy käytännössä näkyy tämä esikatselu tässä suoraan tässä sivussa. Suljetaan tämä näkymä. Sitten tausta. Eli tausta on sama kuin menee täältä suoraan tänne taustakuviin. Taustakuva on se, mikä on tässä takana, tässä tekstialueella. Pannaan sinne vaikka jokin yksivärinen. Tätä kuva, mistä me voidaan tehdä yksivärinen. Itse asiassa voisi pistää tuon logon sinne taustalle. Katsotaan, miltä se näyttää. Aika huonolta. Otetaan pois. Itse asiassa näyttää aika hyvältä ilman taustakuvaa. Annetaan olla ilman taustakuvaa. Suljetaan. Ja muokkaimesta pääsee sitten näihin koodeihin käsiksi. Eli tämä muokkaitila on semmoinen, mitä
tämmöisen perussivuston tekijä ei tarvitse, jos olette ihan alkeissa vielä tämän WordPressin kanssa, niin ei kannata tänne mennä. Täältä voi sotkea käytännössä koko teeman, eli toki tämän saa takaisin. Nämä on semmoisia, mitkä jos näitä käy muuttamassa ja sitten asentaa teeman päivityksen uudestaan, niin ne häviää ne päivitykset täältä. Eli jos tyylitiedosto esimerkiksi haluaa muuttaa, niin se pitää tehdä tuolta CSS:n kautta, eli se on se täältä. Ne vaihtelee vähän teemoittain, että mistä sen sitten löytää. Mennään tuonne mukauta näkymään. Okei, tässä teemassa ei ole sitä muutettavaa erillistä CSS-näkymää, eli käytännössä kaikissa ei ole mukautuvaa ulkoasua. Eli se on semmoinen, mikä täytyy pitää mielessä sitten, kun valkkaa teemat, jos haluaa niitä CSS-tiedoston muutoksia tänne viedä tähän teemaan, niin täytyy valita sinne mukautuva teema. Katsotaan sitä kohta. Eli muokkain oli se. Lisäosat. Tämä on ehkä yksi tärkeimmistä näkymistä, eli tänne voi asentaa kaikki lisäkilkkeet, että haluaa. WordPressistä löytyy ääretön määrä kaikennäköisiä aputyökaluja, pieniä apuohjelmia, valmiita sellaisia, joita voi vaan asentaa tänne. Tyypillisesti löytyy sekä ilmaisia että maksullisia, ja suurin osa maksullisistakin on, niistä löytyy se ilmainen versio, missä on ne tarvittavat ominaisuudet, ei välttämättä tarvitse edes sitä advanced-versiota siitä, ettei tarvitse ostaa sitä. Yksi, mikä on hyvä, esimerkiksi tämä Jetpack, tässä tulee hirveän määrä kaikennäköisiä mukavia ominaisuuksia, hyödyllisiä ominaisuuksia, joilla pystyy saamaan esimerkiksi kuvia näyttävämpään muotoon, tekemään hienoja gallerioita ja näin poispäin. Sitten täällä on esimerkiksi tämä monitorointimahdollisuus, eli sä pistää monitorin päälle, jolloin aina kun sun nettisivusto on alhaalla, niin se ilmoittaa siitä sulle. Katsotaan vaikka nopeasti, että minkälainen tämä on. No niin, sitten otetaan lisäosa käyttöön. Riippuen vähän lisäosasta, niin siitä tulee joko tänne asetusten alle jonkinnäköinen valinta, mistä pääsee sitten muokkaamaan sitä lisäosaa, tai sitten tulee suoraan tähän päävalikkoon. Tämä Jetpack on WordPress.comin tekemä, niin tämä sen takia on täällä päävalikossa. Nyt kun mulla on accountti tonne WordPress.comiin, niin mä pystyn konnektoimaan sen suoraan sinne. Eli jos se teillä on, niin sitten pitää luoda tänne uusi accountti, että pystyy tämän Jetpackia käyttämään. Tämä on ihan hyödyllinen ominaisuus esimerkiksi siinä kohtaa, kun haluat editoida tai tehdä blogikirjoituksia suoraan älypuhelimesta. Tämä mahdollistaa sen, eli sä voit ladata tänne älypuhelimeen sitten semmoisen oman sovelluksen, minkä kautta sä pääset kirjautumaan suoraan tähän sun saittiin ja tekemään sinne suoraan päivityksiä. Asetuksista voi sitten aktivoida näitä Jetpackin ominaisuuksia. Niitä on täällä monenlaisia.
tästä jokaisesta saa ohjeen, kun sen avaa. Se siitä. Mennäänpä sitten eteenpäin. Jetpack tosiaan semmoinen suositeltava lisäominaisuus. Toinen minkä tässä voisi mainita, niin on nämä SEO-työkalut, eli nettisivujen optimointiin tarkoitetut työkalut. Näitä on paljon, niin kuin näkyy tässä. Me ollaan käytetty normaalisti tätä all-in-one SEO-packia juurikin tämän takia, että tätä on niin paljon käytössä, että päivittää usein, niin pysyy ajan tasalla. Tämä on kanssa, kun tämä on sen verran yleisesti käytössä, niin tämä tekee tänne valikon tänne. Vasempaan valikkoon. Tätä katsotaan siellä sitten viimeisessä osiossa, eli osiossa 6 tarkemmin, mutta nyt se on asennettu. Lisäosilla voi esimerkiksi, yksi hyvä esimerkki on buttoneiden luonti, jos haluaa helposti tai helpommin luoda niitä buttoneita, jos siellä koodaamiskokemusta ei ole HTML tuttua, niin täältä löytyy esimerkiksi, jos hakee buttons sanalla, niin löytyy erilaisia vaihtoehtoja buttoneiden luontiin. Niitä on paljon. Yksi, mitä olen itse käyttänyt, niin mikä on havainnut hyvin toimivaksi, niin on tämä Max Buttons. Okei, missä se oli Max Button? Löykää ihan niin helposti. Katsotaan äkkiä tuosta toisesta asennuksesta, että mikä se oli sen tekijän nimi. Max. Tätä on käyttänyt, eli tämä on tällä pystyy helposti luomaan näppäimen sivustolle, josta pääsee sitten jonnekin linkkiin. Voisin tämän nopeasti näyttää. Tämä tekee kanssa valinnan tänne vasempaan laitaan. Tästä on ilmainen versio, jossa on rajoitettu sitä ulkoasua, eli ei pysty niin kuin kaikkia mahdollisia ulkoasuja, mutta tämäkin riittää siihen perusbuttoni. Tässä pystyy vaihtamaan värejä esimerkiksi mutta ei juuri muuta. Ei ulkoasua sinällään, mutta sitten tuossa Pro-mallissa niin pystyy tekemään ihan minkälaisia pyöreitä tai mitä tahansa. Siellä on paljon valmiita malleja tuolla Max Buttonilla, ja se ei mikään hirmu kalliskaan ollut. Eli tehdään tuosta testibuttoni. Testataan buttonia. Sitten tähän tulee se URL, minne halutaan mennä, eli pistetään se vaikka tonne. Haetaan täältä taas
toisesta sivusta linkki. Noin. Sitten tämä antaa tallennuksen jälkeen niin tänne tämän shortcodein. Monissa näissä lisäosissa on tämmöinen shortcode-mahdollisuus, eli tällä shortcodella liittämällä tämä sivulle, niin ei tarvitse tehdä mitään muuta, se hakee sen ohjelman sieltä taustalta. Nyt kun pistän näin shortcodea päivitän, niin sen jälkeen voidaan katsoa, että miltä se näyttää. Noin. Ja tästä kun klikkaa, niin se menee sitten meidän omille sivuille. Ja tänne tosiaan voi pistää linkin vaikka omalle toiselle sivulle, että jos täällä on vaikka, että ota yhteyttä sivuun, niin tää voi pistää napin, että ota yhteyttä ja se avaa suoraan sen sivun, mistä pystyy sitten täyttämään yhteydenottolomakkeen. Eli siinä katsanto lyhyesti lisää osia. Käyttäjät. Tänne voi luoda sitten käyttäjä eri rooleilla. Eli pystytään antaa oikeuksia jollekin muulle. Tuliko mainos? Otetaan se pois. Eli tehdään tänne toinen käyttäjä. Ja jos palvelu EMH. Tällä voi automaattisesti luoda salasanan, jolloin se on varmasti vahva. Tosin tämä on nyt niin vahva, että tämmöistä ei kukaan pysty edes muistamaan. Tämä käyttää noita vahvoja salasanoja pääasiallisesti, jotta sitten niitä ei pystytä helposti murtamaan. Salasanassa muutenkin pääsääntönä se, että ei käytä mitään itseensä liittyvää, eli ei mitään lasten nimiä eikä vuosilukuja tämmöisiä. Ja tässä pitää nyt vahvistaa erikseen toi heikon salasanan käyttö. Okei, tämä ei hyväksy ääkkösiä. Ja tämä osoite oli rekisteröity. Noin. Nyt meillä on sillä myös testikäyttäjä, joka luodessaan niitä artikkeleita esimerkiksi, niin jättää jälkensä sinne artikkeliin, että se on hänen luomansa. Sitten täältä näkee omat tiedot. Täällä voi vaihtaa suoraan, että se käyttää jotain tiettyä hallintopaleelin väriä. Vaihtuu tämä vasen laita. Tämä on tuosta vaikka tuommoinen kiva punainen tonne. Tai sitten mennään ihan tuolla vaaleella. Tässä on kiva. Sitten täällä voi pistää näitä oikolukuja päälle. Muutenkin vaikuttaa näihin käyttäjäasetuksiin. Eli tässä puhutaan WordPress-käyttäjästä just nimenomaan ja tästä käyttäjätunnuksesta, joka on tähän sun WordPress-hallintaprofiiliin. Päivitän käyttäjätiedot.
Okei, eli seuraavaan osioon, joka on työkalut. Työkalut osiosta sä voit esimerkiksi muuttaa avainsanoja kategorioiksi ja päinvastoin. Sitten täällä voi verifioida sun saitin verkkovastaavan työkalua varten. Eli esimerkiksi Googlella on tämä Google Webmaster Tool, eli verkkovastaavan työkalu, jolla sä pystyt analysoimaan omaa nettisivustoa, että onko siinä kaikki kunnossa, ja sitten sieltä tulee hyvät ohjeet, että millä tavalla sitä voi parantaa, jotta se toimii. Google näkee sen oikein. Jotta se pystytään verifioimaan, niin sieltä täytyy tämä meta-tagi lisätä tänne, jotta se näkee tunnistaa tämän sinun sivustoksi. Sitten täällä on tuonti- ja vientityökalut, eli pystytään tuomaan olemassa olevalta sivustolta kaikki sisältö tänne. Sisältö tuodaan XML-failina, jolloin esimerkiksi jos sulla on WordPress jossain tällä hetkellä toisella sivustolla, sä haluat siirtää sen seuraavalle palveluntarjoajalle, niin sä pystyt täältä viemään sen koko sivuston tiedostoon, jonka pystyy sitten lataamaan tänne tuontityökalulla. Ihan näppärä ominaisuus. Asetukset välilehdeltä löytyy sitten kaikki asetukset liittyen tähän sivustoon, WordPressin osoite, sivuston osoite, kaikki mahdollinen. Täältä pystyy myös päättämään, että jos haluaa, että tämä saitti on blogisaitti, jossa kaikki pystyy esimerkiksi kirjoittamaan, niin tänne pystyy pistämään rekisteröintimahdollisuuden. Sitten päivämäärän oletusmuodot muuttaa tuolta suomalaisiksi ja sivuston kieli talletaan. Kirjoittaminen välilehdeltä löytyy kirjoittamisen perusasetukset. Ja sitten täältä löytyy myös tämä suora julkaisu lähettämällä sähköposti tänne palvelimeen, niin se pystyy suoraan julkaisemaan täällä artikkeleita. Sitten lukeminen. Missä näytetään artikkeleita ja montako. Keskustelu. Nämä lukeminen ja keskustelu oikeastaan liittyy enemmän tuohon blogiin ylläpitoon, eli jos saitti on blogi, niin täällä tulee kaikkia tämmöisiä avatar-kuvia ja eli sen henkilön profiilikuvaa ja tämmöistä käyttöön. Mutta ei oikeastaan, jos puhutaan yrityksen nettisaitista, niin tämä ei ole kauhean merkityksellinen ominaisuus. Median asetukset, kuinka isoja kuvat saa olla, miten iso saa olla isoin kuva, mitä tänne saa tuoda. Nämä kannattaa pitää oletuksina, koska tämä rajaa myös sitä kuvan kokoa, ettei tänne tuoda ihan älyttömän kokoisia kuvia, koska ne ei ole nettisivulla kerta kaikkiaan niin kuin hyviä. Niin mahdollisimman pieniä ja
pakattuja kuvia pitää täällä käyttää, että se toimii hyvin ja nopeasti. Osoiterakenne. Miten sä haluat, että kun sä julkaiset uuden sivun, että miten se näkyy. Täällä voi käyttää oletuksena, että se tekee kategorian pistää sinne alle ja sitten sen otsikon. Tai sitten voi käyttää, että ne on tietyn nimisiä aina. Tähän mä en juurikaan pistänyt mitään muuta kuin käyttänyt tätä mukautettua rakennetta tai sitten tätä oletusta. Pannaan tuohon vaikka oletus. Sitten limited logging attempts, eli lukitusominaisuus, eli milloin kuinka monen väärän salasanan yrityksen jälkeen niin se menee lukkoon ja kuinka pitkäksi ajaksi. Tämä on ihan hyödyllinen ja hyvä pitää päällä ihan vain tietoturvan takia. Sitten, että onko sivustoyhteys, onko siinä proxy edessä vai onko se sen takana. Eli onko proxy-palvelun edessä. Yleensä ei. Isommissa yrityksissä ainoastaan käytetään proxy-palvelimia yleensä. Sitten jakaminen. Täällä on sisäänrakennettuna nämä Facebookit ja LinkedInit ja tämmöiset löytyy sisäänrakennettuna täältä. Ne saa käyttöön vetämällä sen tähän. Nämä näkyy sitten käytännössä sitten artikkeleiden sisällä. Eli jos me mennään nyt tänne, katsotaan tällainen muutokset, niin mennään tänne vierailisivustolla. Niin siis meillä oli artikkeli. Ei ole artikkelita vielä näköisellä täällä. Katsotaan, mennään tuolta kautta, niin pystyn näyttää sen. Näytä artikkeli. Hetkinen, ei näy täällä. Se täytyy aktivoida vielä se. Asetuksesta taas vielä uudestaan jakaminen. Okei, niin täällä ei ollut aktivointi päällä, eli täällä pitää pistää, pannaan vaikka tuonne etusivuun. Niin se näkyy tuossa suoraan. Eli täältä tulee etusivulle näkyviin nämä, että voi jakaa. Näitä voi käyttää esimerkiksi artikkeleissa ja varmaan hyvä esimerkiksi etusivussa käyttää, että ihmiset pystyy jakamaan Facebookissa helposti tai LinkedInissä tai jakaa sähköpostitse tämän sivun sisällä. Sitten täällä on toi Max-puttos, mikä asennettiin. Sitten täällä on tämmöinen lisäosa, mitä en ole tutustunut oikeastaan vielä. Okei, mutta meillä oli toinen aihe, sivuston teemavalinta tälle päivälle.
Otetaan se vielä lyhyesti. Eli ulkoasu ja teemat välilehdeltä. Kaikissa asennuksissa tulee mukana nämä 3 teemaa esiasennettuina. Teema voi poistaa täältä, jos se vie liikaa tilaa esimerkiksi, niin se voi poistaa täältä ottamalla menemällä teeman näkymään ja sitten vaan poistaa täältä. Ja vie jonkun verran tilaa tuolta, levytilaa tuolta aina. Niin, ja aikaisemmin oli puhetta tästä CSS-muokkaamista, eli tyylitiedoston muokkauksesta. Sen pystyy tekemään täältä teeman sisältä. Tämä ei näkynyt aikaisemmin siinä tässä valikossa, kun etsin, mutta täältä pystyy siis muokkaamaan tyylitiedostoa. Tyylitiedoston muokkaus tarkoittaa, eli se pystyy pistämään tänne tiettyjä fontteja, tiettyjä värejä, tiettyjä fonttikokoja. Oikeastaan kaikkea, mitä ikinä, niin sä pystyt muuttaa tuossa teemassa tämän tyylitiedoston kautta. Ja tämä ei häviä silloin, kun päivitetään teemaa tältä päivitysten kautta esimerkiksi, vaan tämä tyylitiedosto säilyy aina. Nämä on tavallaan niitä käyttäjän itse tekemiä muutoksia siihen olemassa olevaan teemaan. Ja tämä on ihan HTML-koodausta. Täältä löytyy sitten ohjeet näihin, että miten sitä voi tehdä. Okei, mennään takaisin teemoihin. Eli nyt, jos tämä teema, mikä meillä nyt on käytössä ja meitä tyydytään, niin me voidaan täältä hakea uusi. Teemoja täällä on ihan älyttömästi valittavissa, eli teemojen kanssa yleensä se ongelma, että löytää sen mieleisensä, että niitä kyllä riittää. Suosittelen käyttää tätä ominaisuussuodatinta, jolloin sitten esimerkiksi pystyy rajaamaan väreillä. Eli jos me otetaan nyt tästä vaikka, että me halutaan sinne keltainen tai oranssi. Ja sitten, että halutaan mukautuva ulkoasu. Siinä saa olla sivupalkki vasemmalla. Sitten täällä on näitä ominaisuuksia, mitä nyt sitten ikinä onkaan. Tyylimuokkain. Halutaan, että on tuo CSS-muokkain. Se on tämä täysi leveys. Joustava otsakekuva. Noin. Sitten aseta suodattimet, jonka jälkeen näyttää teemat, jotka täyttää nämä sun vaatimukset. Tästä sitten vaikka otetaan vaikka tuo. Ja sitten otetaan käyttöön teema, jonka jälkeen se vaihtaa sen teeman tuonne käyttöön suoraan. Me voidaan katsoa sitä täältä, että miltä se nyt näyttää sitten. Kun teemoja vaihdetaan, siinä on vaihdettu esimerkiksi valittu taustakuvia, niin ne taustakuvat on monesti eri paikassa kuin mitä ne on ollut siinä edellisessä teemassa, jolloin se saattaa kadota sieltä, mutta muuten aika simppeliä tämä teemojen vaihtaminen. Tässä näyttää olevan hyvä esimerkki tämmöisestä maksullisesta teemasta, eli tässä on tietyt ominaisuudet tulee tässä maksuttomassa versiossa, sitten tulee jotain lisää ominaisuuksia, kun sä ostat sen maksullisen version. Tämä nyt ei jostain syystä tyydytä kyllä minua. Otetaan täältä joku seuraava teema. Tämä taas tuolta oranssi ja keltainen. Se oikeastaan väliä, että kummalla puolella se sivupalkki on. Pannaan mukautuva ulkoasu ja tämä on noin itse asiassa pois.
Tyylimuokkaaja. Noin. Saatiin vähän enemmän vaihtoehtoja. Tuossa on aika hauska. Näitä voi myös esikatsella, eli nyt kun me valitaan tämä teema, voidaan mennä tänne asentaa suoraan tai sitten esikatsella. Tässä on nämä aika huono esikatselu tässä teemassa. Katsotaan, tuolta löytyy. Voit selata näitä valittuja teemoja tästä. Näyttää esikatselun tässä suoraan. Tuossa on itse asiassa aika selkeä. Otetaan tämä. Tämä on aika hauska. Sitten voidaan mukauttaa tätä teemaa sitten. Teeman mukautus on niin kuin tämä. Eli nyt kun meillä on tämä ohjausnäkymä, niin ulkoasun mukautus on se oikeastaan se, millä sitten sen ulkoasun asetukset tehdään. Katsotaan tämän asetukset nyt vaikka läpi. Eli tässä teemassa näyttäisi olevan omat optionit tälle itse teemalle. Täällä on yläpalkin väri. Tämä on itse asiassa kiva. Täällä on white header. Okei. Vaihtaa ton värittömäksi. Sitten ne voi pistää kuvan. Katsotaan, uppoako tuo tuonne suoraan. Sidebar position. Se ei näy missään tämä kuva, että katsotaan, jos se julkaisee. Eli niin kuin fav-ikoni on, niin, eli tämä on tämän sivuston ikoni, joka tulee tähän. Se ottaa tuosta osan ja pistää sen siihen sitten kun se saa sen käyttöön. Sitten täällä on top bar social icons, eli täällä on valmiina tässä teemassa nämä sosiaaliset linkki-ikonit, jotka voi sitten pistää tänne suoraan urlit. Jos tämän ottaa pois, niin se hävittää sen täältä rivistä. Eli pannaan tuohon vaikka VMH-dataa. Tuommoinen. Tuossa. Ei ollut, eli se oli tuolla. Noin. Otetaan tuolta noin muut pois, niin sinne jää yksi ainoa toimiva. Noin, nyt se näyttää tuolla tuon ainoastaan. Pannaan tallenna ja julkaise. Se tallesi sen. Eli täällä on Church ja sitten Facebook-linkki. Tässä olikin tämä logo. Header image as a logo. Okei.
vaan se headerimage jostain sen ensin laittaa täällä jossain asetuksessa se. Sitten tänne voi pistää, täällä on footerit nämä automaattisesti niin kuin asennettavissa. Tänne voi pistää vaikka yhteystiedot. Yhteystiedot helposti tänne, ja tähänkin pystyy pistämään HTML-koodia, eli tähän saa sen klikattavan linkin sitten, kun pistää tähän koodia ympärille. Mennään siihen sitten myöhemmin, että miten semmoista tehdään. Otan tällainen julkaiset tuosta. Sitten täällä voi vaihtaa fonttia, sivuston fonttia suoraan täällä. Se vaihtaa kaikki tekstit suoraan. Täällä on muutama vaihtoehto. Pannaan Ubuntulla. Noin. Sitten täällä on sivuston identiteetti, eli mitä lukee otsikossa täällä ja mikä on kuvaus tässä. Kuvauksen voi ottaa pois, jos haluaa, ja myös otsikon. Tämä voi ottaa tyhjäksi, jos haluaa vaikuttaa suoraan noihin. Tämä kuvake, katsotaan oliko tämä nyt sitten. Joo, tämä on se WAV-ikon, katsotaan se. Osaako sen tästä pistää nyt sitten näppärästi tuonne. Tämä kuva on jotenkin rikki nyt. Otetaanpas uusi kuva sinne. Otetaan se täältä ulkopuolelta. Ei se osaa nyt jostain syystä sitä pistää. Jokin häiriö. Sitten täältä pystyy sivuston värejä muuttaa. Taustaväri. Vaikka mustaksi, jos haluaa. Pannaan sinne vaikka joku kiva väri. Noin. Otsakekuvaa. Tänne voi lisätä otsakekuvaan, panna sinne tuo kuva nyt. Katsotaan, miltä se näyttää. Otsakekuva tulee tähän. Okei, sitten kun pistää otsakekuvan, niin se nostaa ton sivuotsikon tuonne ylös. Katsotaan, mihinkä se toimii toi. Ja näin me poistaa tämän käytöstä tämän kuvauksen. Taustakuva. Eli taustakuva on se, mikä tulee tänne taakse. Sitä ei käytä nyt. Ei välttämättä tässä tarvi. Sitten valikon sijainnit. Mitä valikkoa käyttää nyt, kun me ollaan luotu sinne se yksi päävalikko. Me voidaan täältä nyt valita se ja sen jälkeen tänne tulee ne tässä teemassa, niin päävalikko on tässä kohtaa oletusarvoisesti, ja nyt kun sitä ei valittu täällä, että mikä se primary menu on, niin se käyttää siellä tuommoista oletusmenua, mikä on kaikissa
siellä taustalla, mutta kun me ollaan luotu sinne valikko erikseen, niin me voidaan nyt tästä kohtaa se valita sitten. Ja sitten täällä voidaan vielä valita, että missä valikot näkyy. Tässä teemassa ei näytä olevan alavalikkoa ollenkaan. Ja viinpainet, sidebar, eli nämä on viinpaimia tässä kaikki. Täältä voidaan ottaa vaikka esimerkiksi tuo meta pois. Lähtee tuosta pois. Täällä näkyy kategoriat. Otetaan se kanssa pois. Ja arkistot pois. Sitten lisätään tänne vaikka kalenteri tai tuo avainsana pilvi. Ja sitten lisätään kalenteri tuolta. No. Jätän tai virta kommentit pois. Olisiko täällä jotain muuta kivaa, mikä lisäisi sinne. Nyt kokeeksi vaikka yksi kuva, eli tänne pystyy, tämä on tämä Jetpackin lisäosan ominaisuus, eli tänne voidaan tuoda kuva, eli tässä kohtaa me tarvitsee hakea se, sulkea tämä hetkeksi ja hakea se kuvan urli täältä mediakirjastosta. Otetaan nyt vaikka tuo kuva sinne halutaan, niin täältä löytyy urli. Mennään takaisin sinne ulkoasun vimpaimiin. Ja tänne. Noin. Ja me halutaan, että tätä kun klikkaa tätä kuvaa, niin se menee sitten tuonne osoitteeseen ja avaa sen uuteen välilehteen. Tässä pystyy tämä kuvan leveyttä säätää suoraan. Tämä varmaan vielä muuttaa automaattisesti tuona. Ei muuttanut. Okei, pistää toi tyhjäksi, niin se määrittelee ne automaattisesti. Noin. Sitten, että jos kuvaa halutaan keskelle, niin se voidaan pistää vaikka tuosta keskelle. Ja kuva voidaan liittää vielä linkki kotisivulle. Ja sitten otsikko. Nähdään vähän, että mihinkä ne syntyy. Otsikko ei enemmän tässä näy missään. Tänne pois. Sitten täällä näyttää olevan vielä näytä, jos niin täällä pystyy esimerkiksi pistämään, että se näyttää tiettyinä päivinä. Linkki näkyy tiettyinä päivinä, esimerkiksi jos sulla on joku tarjous mikä on aina tiettynä päivänä, niin sä voit pistää sen näkymään täältä suoraan tiettyinä päivinä. Noin. Sitten oliko täällä muuta? Staattinen etusivu. Eli nyt meillä on valittuna tässä uusimmat artikkelit. Niin näkyy tässä. Jos me halutaankin, että siinä etusivulla näkyy aina se meidän tervetuloa toivotus, niin me voidaan valita siihen staattinen etusivu ja valita se.
valita se pysyväksi. Kun me talletaan se, niin nyt se näyttää aina tätä. Noin. Siinä teemoista lyhyesti ja ensi kerralla sitten meillä on aiheena artikkeleiden luonti, sivujen luonti ja median siirtäminen. Kiitos tästä kerrasta ja voitte aloittaa jo tekemään näillä tiedoilla sivustoa. Kiitos, hei.